Tässä nyt tätä ovat esitelleet tuolla nämä videokuvaajat, jotka karavaanaria harrastaa, niin omaa kuvauskalustoa, niin ajattelin minäkin sitten tehdä oman. Elikkä tässä on ne valokuvia varten tämä Canonin EOS 350D. Mutta se on tässä, että tämä on jo niin vanha, että tässä ei ole sitä videokuvausmahdollisuutta ollenkaan. Että tällä otetaan vaan valokuvia ja esittelen nyt sitten myöhemmin tässä sitä, millä minä video otan. No niin, tässä sitten tätä tosiaan tää Canonin pien ISUX-kamera on mulla tässä se, millä on kuvannut, ja en ole oikein tyytyväinen kuvan laatuun. Aino vähän sellainen suttunut. Mä en tiedä, tekeekö se nyt se Movie Maker sitten siitä vähän suttasta sitä kuvan, vai sellainen niin kuin editointiohjelma vai. Tuosta sain nyt hyvin rikkeen tuosta Jari Siltalan videosta. Hän käyttää tätä Pinnacle 21, ja minäkin varmaan kyllä lähden nytten ostamaan sellaisen ohjelman sitten, että ne vaatii kovia tehoja tietokoneen, mutta tämä on nyt pelitietokone, tässä nyt sellaiseen tehopiisaa kyllä sitten, että. Ja tosiaan sitten on tää Velpomin jalusta, tää on 20 vuotta päälle. Helsingistä kävin sen joskus hakemassa. Ja sitten olisi sanoa, että mikä on nyt näitä inspiraation lähteenä ollut tällaiseen, ja sitten on lähtenyt tähän videokuvaukseen, niin kyllä se on niin kuin Jari, Petteri Vähäkankas ja sitten Just Media, niin se on tää Ralf vaimonsa kanssa tekevät näitä videoita, niin ne on kyllä ollut kivoja, kun niissä on se aina sitten se ruuan laitto tekee ihania herkkuja, kyllä hän on, taitaa olla ammattikoki ihan laittaa niitä hyviä ruokia, ne on minua kiinnostunut kovasti. No nyt sitten on tietysti sitten jotain tällaista inspiraatiota tullut jo ajat sitten, kun on kaikki nämä kirjat lukenut niin tätä, ja dokumentit katsonut tätä jo edesmenneeltä kirjailija, purjehtija ja suuri seikkailija Pertti Dunsker. Hänellä oli se ehtymätön sellainen huumorintaju aina siinä. Se oli tosi kiva ja nähnyt televisio-ohjelmat ja sarjansa, mitä hän teki, ja myös kirjat. Ja nyt sitten tietysti tarvitaan tämä sitten tietokonekin. Ja täällä on nyt, tämä on rakennettu tämä tietokone, se on pelitietokoneeksi tehty, sillä on ikää jo. Se on, mikä se nyt oli se, Mikropasi. Sellainen porilainen liikerakento. Hyvin on kestänyt. Ja sitten siinä, kun tuli näitä, se oli Fallout 4, niin se tämä kone ei enää mättänyt. Ei kerta kaikkiaan sitä peliä enää mättänyt. Niin sitten siihen vaihdettiin 960 Nvidian GeForce näytöohjaan 4 gigan muistilla, kun niitä on kaksi erilaista. Toinen on 2 gigan ja toinen on 4 gigan muistilla. Näissä asioissa aina enempi on parempi, se on ihan vissi. Sitten tätä vähän joutuu sitten näissä uusissa peleissä, niin kuin Rise of Tomb Raider näitä, niin tässä on tällaista ihan lisäjäähytys. Tämä kotelo on täältä auki ja työnnän suoraan kylmää ilmaa tuonne koneen sisälle.
niin tota, ei sitä tarvi muuta kuin näissä aika uusissa peleissä, että ne on niin raskaita. Ja tota noin, niin kuulokkeet onkin sitten vuorostaan aika uudet nämä Logitechin kuulokkeet. Ja sitten taas tämä Microsoftin Sidewinder pelinäppäin, missä tämä on todella vanha, alkaa kuluu jo nämä. Niissä voi ohjata täyttä punaista väriä sitten tälleen näin. Hyvä näppäimistö on ollut, mutta menee vielä. Ei sitä ole ihan turhaa vaihtaa. Ja tota noin, niin mitäs tässä muuta on sitten sen kummempaa juttua. Tuosta kun sain Pertti Ruskerilta sen, tein sen parturivideon esimerkiksi, sain häneltä sen inspiraation Saksassa, kun Anne leikkaa mun tukkaa, niin häneltä sain sen inspiraation siihen, että tehdäänpä sellainen. Juu, eipä tässä sen kummempia sitten näitä nyt. Tosiaan, niin kyllä minä päivitän jossain välistä kameran parempaan, että saisi vähän terävempää kuvaa. Ja nyt minä lähdin sitten katselemaan sitä Pinnacle 21 studio tutkimaan hintoja ja ominaisuuksia ja tällaista. No niin, kiitos tästäkin päivityksestä ja heippa vaan!